Joutsenen oli merkki paremmasta, toivosta, uskottiin. Niin kauan kuin se ui ylveänä kaulakaarella pitkin jokea ja joen mustana virtaavaa vettä, ei huoli riistäytynyt hädäksi. Helsingin Sanomissa oli yhden palstan uutinen, että Lauttasaaren rannasta on löydetty tapettu joutsen. Ja silloin mulla valkeni, että minkälaisen kirjan mä teen. Ja sitten mä siirsin totta kai sen joutsenen täältä Lauttasaaresta omalle lapsuuden kotipaikkakunnalleni, jossa oikeastaan suomalainen teollisuus on syntynyt joen varrella. Yhtäkkiä se alkoi elää se maisema ja ihmiset eri puolilta ilmestyi sen joen varrelle. Ja alussa Maria heräsi pojan öisiin huutoihin, jotka muistuttivat parahduksia. Siitä hän tiesi, että poika ei ollut mykkä. Huudot eivät jonakin öinä ottaneet laantuakseen, vaan alkoivat uudelleen pienen tauon jälkeen, kun poika olisi kidutettu, poltettu raudalla tai pidetty päätä veden alla tukehtumisen partaalle asti. Maria istui sängyn laidalla ja silitti pojan hiuksia, kunnes huuto vaimeni. Pojan iho tuntui pehmeältä kuin lammen vesi. Keski-ikäinen suomalainen valkoinen nainen, mutta häneltä puuttuu yksi, häneltä puuttuu se suuri rakkaus, se intohimo, se häneltä puuttuu. Asuu yksin talossa, niin yhtenä päivänä pihassa on tumma nurkainen, josta kukaan ei tiedä, mistä hän on tullut. He asettuvat tähän taloon ja siitä syntyy se suuri intohimo ja rakkaussuhde, josta syntyy myös lapsi. Maailma saa alkunsa. Se, mikä äsken oli käsittämätöntä, on nyt totta ja itsestään selvää. Minä olen olemassa. Isä istuttaa siemenensä äitiin ja minun matkani alkaa. Se suurin päähenkilö on nimeltään Martta. Ja tämä Martta tuli mulle ilman muuta, kun muistelin lapsuuttani, jolloin pienellä paikkakunnalla oli yksi huono nainen. Ei hävennyt sitä ja häntä pilkattiin, mutta miehet kävivät kuitenkin salaa sitten hänen luonaan, rikkaat ja köyhät. Ja minusta hän on se vahva ihminen, se epäitsikäs, se suuri ihminen. Vuoroin kohtuun putoaa musta ja vuoroin valkoinen kivi. Kumman värinen on se viimeinen? Se, joka määrää minun matkani, olemuksen, sen painon.